Terve. Ei tarvi olla Porsche tai Ferrari tai mikään muukaan auto, että voi olla herrasmies. Riittää tämmönen vanha Corolla, Toyota Corolla uusimalli 90. Että ei tarvi olla mikään ökyauto, että on herrasmies. Näin kurjasti se käy. Mutta ensi viitolla nähdään. Tässä se minun Corolla on sitten takapäin. Ja tietenkin kaustislaista rengas- ja varaosaa ja hinauspalvelua pitää mainostaa. Eli autojen varaosa myyntiin Sami Mäkelä. Tämmönen vähän on ruostetta, mutta tämä ikäisessä autossa pitääkin olla. Sitten tässä se on kaikessa komeudessa. Sieltä löytyy pureluksiin lisävalo. Toinen alla, toinen on siis pureluksin S560 ja tuo pitempi on pureluksin S1070. Että tämmönen Corolla mulla on. Mä sanon sitä itse tätä pureluks Corollaksi.